Kylmäpä terve, se on jälleen kerran Zoikki täällä, ja niin kuin näette, jatketaan uuden sarjan parissa, eli Tekkit Skyblockia aloiteltaisiin, ja tässä on tosiaan Skyblocki, joka on Tekkitin maailmassa, ja täällä on tosiaan tämmösiä kaikkia haasteita. Mä en tosiaan Tekkitistä nyt niin kovin paljon tiedä, että mä joudun noita reseptejä kyllä aika paljon katsomaan, ja Skyblockia en ole pelannut kuin ehkä 10 minuuttia koko elämäni aikana. Ja tässä on tosiaan tommosia kaiken maailman haasteita, joiden luokse meidän nyt pitäisi tästä kohta päästä. Mä voin näyttää niitä sitten teille heti, kun me päästään sinne. Mutta mä katson tuolta säännöistä sitten tämän jakson lopussa, että saako näitä kaikkia juttuja hakata, mutta se ei nyt ole olennaista tässä. Pitäisi saada, no niin, sieltä tuli ainakin yksi. Joo. Yksi saplingi ja music off tietenkin. Kyllä meillä se yksi saplingi varmaan riittää. Näitä muita putoilee sitten tästä. Mutta niin. Ai niin joo, joo. Cobblestone generaattori on varmaan se eka juttu, mitä pitäisi tehdä. Sen verran mä tekkitte. Mä kyllä ei tekkitte, kun Skyblockia on kyllä kattonut niin kuin toisten tyyppien videoita. Eli miten se nyt meni? Täytyy miettiä. Jos me tehdään niin kun... Täytyy aina ensin varoa, ettei tipahetta täältä minkään kaman kanssa. Tossa saadaan siidejä, kukkasia. Ja sit käydään... Me vaan niin kun katsotaan tuolta, mitä pitää tehdä. Ja sitten mä katson reseptillä, että mitä siihen tarvitaan. Mutta mä ajattelin, että jos me nyt hakataan tää mahdollisimman sileäksi tästä, niin sitten, ettei me tehdä sitä generaattoria tuohon ihan ylös, ja sitten kun me tarvitaan sitä, niin kuin tätä tilaa, niin sitten se on siinä tiellä. Ja tehdään se nyt tänne ihan alas. Tänään tosiaan lähdetään Turkuun taas, että sen takia tein tän videon nyt, ja tää oli musta tosi hyvä idea, että tää vaikutti semmoiselle tilalta, että mä tykkäisin tästä. Ja että tää on niinku semmonen sarja, että tääkin loppuu jossain vaiheessa. Tää ei oo niinku semmonen, että tehdään vaan yhtäkkiä tosta 40 jaksoa. Mistä te tietää, jos tässä menee 40 jaksoa, mutta mä jotenkin veikkaan, että tuutte tykkäämään tästä niinku ihan sarjana. Että kun Tekkitistä tätä tykkäsit, että se oli niinku se, millä mä tavallaan ainakin katsojaluvut nousi tosi paljon silloin, kun mä Tekkitin aloin tekemään. Ainakin Evil Seek kanssa. En ihan ekat Tekkit-jaksot niin kovaa suosio kerännyt. Mutta nyt mulla on ainakin toi FTB ja tämä, että sitten voidaan alkaa molemmista tekemään videoita vähän sen suosion mukaan, että kumpaa te haluatte enemmän. Mutta mitä nyt katselen, tuolla nyt näkyy Nukea ja Kuorya näkyy tuolla Challenges. Niin, no tossa näkyy nyt niitä vähän paremmin. Working Computer. No ei vähän vaikeampi kuin mitä siellä oli siellä. Toisessa versiossa. Että tää on nyt se oikea versio. Mä aloitin tää maailman vahingossa väärässä. Se oli se normitekkitti. Ja tää maailman niin tekkit klassikissa, että tässä se meni vähän aluksi pieleen. En mä ehtinyt kuvaamaan kuin ehkä 20 sekuntia, kun mä tajusin sen. Katsotaan nyt, tuolla näkyy kaikki. Joo, kyllä täällä on kaikki Clanstarit. Siellä ei ollut mitään Clanstareja siinä viime seivissä. Mutta me hakataan tästä nyt tätä. Tätä. Ja milloinhan mä haluan aloittaa kuvaamisen? Ehkä 3 minuuttia sitten. Ehkä 4 minuuttia sitten. Väliäkö sillä? Mutta. Me hakataan tämä tästä. Sitten tehdään se cobblestone generaattori. Täytyy vaan katsoa, että joo, täällä on vielä yksi kerros hyvä. Saadaan samalla vähän tätä. Mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä taas niinku semmonen nurkkaus, meillä tulee sit chesti ja kaikki muut silleen, että siinä on aidat vieressä, että mä tipun, täytyy olla tosi varovainen. Ja sit kun mä teen niitä käytäviä, niin sitten me... Täytyy niinkin tehdä aidat. Mä ne uudet kuulokkeet tosiaan varmaan tilaan sitten tämän kuukauden loppupuolella. Sitten kun tullaan sieltä Turusta. Täytyy miettiä, että mä saan noin formulat katsottua sitten, kun me sieltä Turusta tullaan.
Mulla mä otan kyllä tabletin mukaan. Mutta kai mä sitten katon koosteen illalla vasta. Mä tosiaan formuloita seuraan aika aktiivisesti. Mutta nyt nyt mietitään. Mä en oo kovin usein. Eikö se noin nyt pitäis mennä? Miten me saatiin tuo jää sulamaan? Eikö se pitänyt, kyllä se piti sulattaa. Vai pitikö se pikäksellä hakata? Katsotaan se sulaisto laavan voimasta tavallaan. Katsotaan. Kyllä se tortseistakin sulaa, niin jos se tosta laavastakin sulaisi. No me odotetaan vähän aikaa. Ja sitten me voitais nämä hakata tästä. Meillä on kyllä jo flaxseedejä vähän. En kyllä tiedä. No niin, siitä tuli normisiidi. En tiedä mitä flaxseedellä tekee. Jaa, tässä on tortsi. Uskoa se. Noni. Nyt saatiin tortsi. Ja ei saatu tortsia, kun niin saatiin tortsi tosta, en halunnut, että se valuu laavaa. Ja niin, no tortsin voisi kyllä laittaa tuohon. Tää antaa ton vaan laavan valasta. Ei kun joo. Mietinpä vaan, että jos se laava niin kuin muuttuukin vahingossa obsidiaaniksi, niin sitten on paha juttu. Anteeksi, hieman nuhaa taas. Mä tosiaan tajusin, että tää ei ole ihan tavallinen skyblocki sinänsä, täällä on näitä muitakin saaria, että eri puita ja semmosia. Mut siinä vaiheessa päästään kyllä, että kun mä en ole noissa koneissa niin hyvä, mutta taloja mä osaan kyllä tehdä, niin rakennetaan meille sitten joku hulppea kartano muutaman kymmenen jakson päästä. Ja nyt tehdään pickaxe. Mä siirrän aina siinä käy tolleen. Mä siirrän meidän tätä laavajuttua. Menis sinne. Noniin. No niin, nyt se on hyvä. Pistetään toi tortsi nyt on aina se chesti piti tehdä. Mä en nyt tiedä, että kai me toi puu voitais tohon laittaa ja vaikka toinen tonne. Ei saa tippua sitten. Se nyt haittaisi tonne vähän dirttiä jää alle. Voidaan cobblestonella sitten käydä hakemassa se sieltä. Noin, nyt siinä on pieni alue. Jep. Jos me hakataan vähän cobblea tästä. Ja nyt ne tulee taas tohon. Mut mitä sitten käy, jos me taas vaihdetaan tosta? Sit siitä tulee kumminkin obsidiaani. Ja pakko testata. Juurikin näin. Pikku hetki. No niin, ja sitten tosiaan jatketaan, ja uusi yritys tähän juttuun. Mä ajattelin, että jos me saatais toi laava jotenkin valumaan tuolta alakautta tai yläkautta, silleen, että se olisi kumminkin eri tasolla kuin tuo vesi. Joo, tai sit ihan vaan näin, tietenkin. Joo, näin se käy. Näin se käy. Mä en tosiaan näitä cobblestone-generaattoreita elämäni aikana. Ei, kun nyt se menee taas noin. Mitäs persettä?
katsokaa te vaan siellä, mä en tarvi nyt vielä mitään neuvoja. No joo. Joo, ehkä mä otan mun crafting tablein tosta ennen kuin se sulaa loputtomiin. Ja sitten mä otan tuon, ei me tarvita vielä hiiltä. Me ei tarvita vielä hiiltä. Mä tein itselleni, kun meillä olikin jo chesti, niinpä tietenkin. Mä voisin nukkua tosiaan yön yli. Noniin. Ja nyt kun mä en spavnaa minkään monsterin viereen, niin mä oon tyytyväinen. Kiitos. Siellä on Endermani. Tosiaan me voitais tehdä jossain vaiheessa semmonen alusta, mihin spawnaa mobeja. Se olisi mukavaa. Siis ajattelin, että jos tää vesi valuu maksimiin, niin sitten se ei voi tavallaan mennä tonne laavalla ja tehdä siitä obsidiania. No niin. Nyt sitten. Meidän erittäin kompakti laava, eikö cobblestone generaattori. Tässä sitten tehdään tota cobblestonea, niin kuin varmaan huomaattekin. Ja mä nyt yritän olla paisuttamatta tätä jaksoa kovin paljon, yli 20 minuutin, mutta vähän aikaa kuvataan tosiaan vielä. Bone meal olisi kyllä yksi semmonen juttu, mitä tarvittaisiin. Niin tosiaan nyt nämä kaikki tärkeät esineet tänne chestiin. Ja hakataan tota koblea vielä siitä. Mä tosiaan ajattelin, että me voitais tuolla saarella käydä ekana. Siellä käydä ekana. No niin, mä aletaan tekemään tätä siltaa tästä nyt, kunhan toi shifti petä. Mä tosiaan nopeutan aina noi kivehakkauskohdat. Näette sitten, että mä en huijaa niitä mistään, että pelaan tätä ihan silleen kuin kuuluiskin. Ja tää ei tosiaan riitä mihinkään tää silta, mä olen siitä tietoinen. Ja nyt täytyy kyllä tehdä pieni katsaus. Mitä tuolla on? Toi on sitä... Tulivuorikiveä. Toi on kai sitä kvartsia. Jos sen nimi edes on kvartsi. Kumminkin, niin marmori, joku semmonen, en minä muista. Dirttiä tuolla. Siellä on chesti. En mä tiedä, pitäisikö mä sittenkin mennä tonne. Sitten ainakin tokana. Me ollaan nyt aloitettu tää silta jo tänne, niin... Joo. Mutta tää jakson loppuun tosiaan laajennetaan tätä meidän beissiä sen verran, että pistetään noi mitkä nää nyt oli? Niin katsotaan nämä challengeit, eli toimiva tietokone, joku kuorry, joku lajittelukone kai, joku builder. Te ette varmaan tajutte näistä vähän enemmän. MFSU mä tiedän, Nuke mä tiedän, Kleinstar, Kleinstarin, mikä onko siinä kirjoitusvirhe, en tiedä. Mining Laseri, Swiftwolf Ring, se on se lentosormus. No sitten ainakin tulee asiat helpoksi. Hurricane Boots, vaikuttaa mielenkiintoiselta. Infernal Armor. Eli tämmösiä mukavia juttuja tehdään. Ja mä just ajattelin, että ei meidän tarvitse onneksi vedellä mennä tonne alas, että me päästään tosta rakentamaan sitten. Koska ei mennyt mitään maailman suurinta farmia kummiskaan tehdä.
Ja siinä Zoikki mennäs juuri juosta laavaan. Mutta kiitos kun katsoitte tämän ensimmäisen jakson tätä... Tekkit Skyblockia kyllä. Täytyy aina sanoa tarkkaan, kun aloittaa uuden sarjan. Mutta ensi jaksossa käymme aavikolla ja sitten varmaan tuolla salaperäisellä. Jaha! Kattelin juuri, että... Pikku hetki. Tuollahan näyttää olevan Int-portaali. Mutta en ihan usko, että me sinne nyt noin 30 jaksoon menemme. Koska se Ender Dragoni on sen verran kova vastus. Mutta mietin vaan, että mihin tässä mahtaisi... Eikö niin joo. Kyllä tässä varmaan sitten sängyn luo spavnaa, kun sieltä tulee. Joo. Mutta tosiaan pistäkää kommentteja ja ohjeita ja kaikkea muuta semmoista hyödyllistä kommentteihin. Ja ei tässä jaksossa muuta. Se on moro.